Kanka ne demek istedim anlattı. Hey, guest. One enemy remaining. Against the world. Hey, stas jednego roundu, jakby to witto. Fine, your tinkering may... Maggot, übergele. Vittu pistol ees. Miten vittu, mitä vittua? Ah niin joku meitä oli viimeksi 4, koska mun tapoi 5 mun erinäis oppii rahat. Huu, 3 headshottia. Ai vittu, että 17 reissiä sillä Phantom. Tulee sivusta. Reissi 17. On siellä sivu. Niinku midi. A-link. Ja hyvä ruusu, voit pitää melkein se. Vähän korkeammas vaan tähtäyt. Ruusu vaan tutkii. Aika loppuu. Nyt on kutuja vedestä, kutuja vedestä. One enemy remaining. Toi kuoli just tähän rajalle. Vittu toi säähti mun fantomi. Fine, I admit it. That was nice. That was nice. Purra. Vittu niillä on paljon rahaa. Ja meillä on Spectret. Me ollaan kaikilla niillä Phantom, koska se reissi on. Meillä on 1600, niin silloinkin on Phantom, koska se säästää sitten mun Phantom. Siellä oli vittu Odin. Ei siis nähnyt ketään, se ei nähnyt ketään, se vaan pingas väärin. Kuolepamme. Tekä on sekin level 1. Se ruppaa sille aika tuon näköistä. Mä oon tehty sillä joku semmonen hitun bolmaus. Sillä on jossain öljytehtaalla. Go! Go,
get him. Tuo on vaan nähty. Vittu tuo toi Keijo heitti toi, niin mä en ehtinyt mennä sinne. Jätti tulee sieltä linkistä. Asusta jalkaa. Joo, Jetti on linkis. Ylhäällä. Laatikoiden päällä. Luena. Okei, no se oli linkis edelleen. Oh, nice. You can't kill a nightmare. Raze, you do not fear the chaos you inflict. I'm impressed. Me lähti taas joku afki. Ei se tuli takas. Ainakin. Mut noin toisin. Pitäis tonne heittää aseen. Aseen takas. Katja! Tulla oppi. Se on sama jalka. Vittu toi flash ass mo. Spike carry is down. Spike down. Tunnakasin Vittu. Last player standing. Ew. Olis varmaan pitänyt odottaa, että saatiin kun tapoisin flankissakaan. Mentiin vaan tonne kaikki. Sillä et siellä on joku 4 tyyppiä. Niin ei ole 4 tyyppiä. Oho. Se meni ja eissas. Ai, surrounded by minha familia. We won't lose. Aika ottaa shortia minne kämppäällä. Ai vittu te ostat. Joo. Mä sä pystyt kämppää keko sitä midiä. Mä voin kämppää tätä midiä. Ne pystytään sulkee tää. Paitsis. Ai niin joo. Joo, mä otan tän vaikka jälkeen. Tulee kohta sun takaa. Munko? Kenen takaa? Mitä vittu? Ampui ihan vitu nopea. One enemy remaining. Do you want your death? I'll lead.
Meinaa. Mm. Vaan. Mä annan se vähän aikaa jäädä. Joo, suosittelen. Niillähän vitusti rahaa. Don't overthink it. That's my job. Ehkä toi flashaa mut. Sisään. Eikö tappu ihan, mut se tappu ihan toisella puolella. Sun pitää jäädä sulkee se. You will not kill my allies. Oi vittu. Sillä on obi. Get out of my way. Jätti on ulti. Sata kuolla. Sä varmaan kuolet. Dreams are a funny thing. Vittu, pidä vaan. Se ase on paljon tärkeämpi. Nyt sä käyt sitä mun muistoksi. Nyt sä et enää asu mihinkään, sä kuolet. Mulla on aika paljon rahaa. Mä ostan mut tää. Thanks. I'll show them. Littikka jo. Se on semmoinen heavy sieltä. Okay. No vittu, mikä se tänne tuli? Ah! Here we go. Nowhere to run. Okei. How's the target? Enemy spotted mid. One enemy remaining. Mitä haju, missä on vaan? Tuli midis jossain vaiheessa. Missä enää? Nice focus. Se teki jotain. Mä sun leikkaa sitä siinä vaan. Eikö mä kannata se jää? Se on tollanen vetinen. Mä olen märkä. Ruus, älä osta aina keko ostaa sulle. Need a drop. Selamat, thanks. Keko menee muuten yli. Aleksis Jovanovicilla on yksi tappo. Mä soin se toxic nerd. Toxic smurfi. Läsäisikö se mut sun sisään? Oho. Vali tuo. Okay. Tällä kertaa mä en kyllä halua kuolla. Jep.
Mulla on täällä traane, ei se mitään merkitystä. Me vetää tätä triple opsa tappia. Mulla on vieläkin tää oppi, minkä mä saisin tapoin chatin shortille joku 5 kerrostit. No ootko se mun se oppi? Ei, mulla oli silloin oppi, mä vaihan kyllä se. Mun opin sun oppi. Niin. Mä ostamaan sit sen jälkeen. 3 vikaa roundia. Jättiin. Ei, on tyhjä. Plättiä. Joo. Sekä se liikkuu se jätti. Se on tää aallu. Missä päin? Tuo linkissä on käy. Jossain täältä se on. Ainakaan löytänyt toi. Onko se ääni, kun se updraftailee? Taas tulee siinä. Mä en se ylitä tänne. Ei. Mun 30 HP. Näkeekö joku sitä? Ei. Siihen päin ammuttiin, tääkin päin ammuttiin. I got money. Need something. Need a drop. Eikö ostaa? Eikö ole niin viides raa? Massi keisari! Goga Jumba! Hei, Alexis on saanut 3 tappoa. Aa, tappakaa se! Te menette eri puolilta sen tai sitten menette samalta puolilta keijoltaan. Vittu! Mä tiesin, että se tulee sieltä. Tämä paska. Mä olen ihan vitu edes. Mä olis voinut 2 kertaa tappaa. Jetty. Last player standing. Aha, missä? Spawnista, meidän spawnista. Se olisi oikea. Oli tää saitu. Vasen. Ei olekaan oikein. Kato sitä minimappia, kun kuolee. Melkein. Tää on 9-2. Last round before the switch. Ei voi ostaa tupla shieldeä. Silleen, että ostaa light shieldi. Sitten ostaa, sen toisen shieldi. Ja sit saa olla shield purchase. Vai ehkä ne molemmat lasketaan, voi vaan rämpyttää niitä edes takas. Apu, headshot ei tappaa vihuja. Oli tästä flashii. Oi, se flash X. Se flash S, joo. Okei. Okay. Kun vitumat oppii meillä. Kaikki lopit, 4 oppi. Mun ruumiilla on fantomi, se on mun luvet. Ruumiilla oppi. Silti halutaan mennä tänne meille. Alla 2 tyyppiä. Joo, meitä on 3. One enemy remaining. I'll find you.
Paketin vähän näkee sitten kotiin kolme tyyppiä kykkiä samaa kulmaa tuolla opilla. Kuka ampuks kukaan muu ees? Mä ammun johin, mut vittu mä sitä ammuin. Ei, mä olin tasoisen äsken tuon Yetin kanssa. Nyt se on vittu 18. Onko hyvää pizzaa? Aika jäis. Mä sanoisin, että sen olisi pitänyt olla vielä vähän aikaa. Bomba out. Yeah, kolme. Oppo. Mut ei neljä. Nyt se varmaan. Ok, toi chatti pisti juoksus päähän. Oho. Spike down B. No mitä vittua? Vittu still on healthy. Ok, mä vaan pysyn paikoillaan. Yes, mä otin, ei, Yetillä on 20. You're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. Mä tein Yeti 151 damakea. Mitä vittu? Miten sai sheriffin ette sieltyyn? Aa, kun niin jo tietenkin saa sieltyyn. Hinta on 4, joo. Mä ammuin 151 vittu. Mä kuulin ihan vitun maita askeleen. Miten mä sain assistin? Mistä mä sain assistin? Mä näin kuka, mä näin kuka noin kaksi ilman tapoin. Mä tein 60, sillä pommiin tuon boombotin. Mä en muista, että mulla se on. Mitä? Mä voin... Ostaa Odinin. Ei, vaan mä voin mennä tuolla, tai Neon pystyy mennä täällä sen slaidilla, niin ton vesitunnelin siitä läpi. Oikeasti. Joo. Aika cheatti. Mut nää on aika heikko kitti tällä hetkellä. Okay. Ne lähtee pois. Varmaan lähe, kun ne sai tapo. Oliko sulla kunnolla se? Pekka. Toi on B:l. Mä kuulin kyllä täällä oikeastaan askeleet. Spike down B. Spike planted. One enemy remaining. Ooo, hullu trickshotti mun. Molol. Hyi. Vittu vaan Spectrei. Miten tolle Explodeilla muka oppi? Defenders win. Muistakaa reportaa toi Alexis Jovanovikki. Sain kaks molotappua tässä lopussa. Hypla molot. DP. I guess they am. Mistä B tulee? Tupla polo. Pommi. Double palo pommi. Sain mun dailin tehdä. Tää noin ikriä. Varmaan se oli korkea. Se on vitu korkea ton Yetillä. No se on noin korkea. Se kuoli vittu 7. Tuplasta enemmän mitä mä kuolin. Kyllä tässä.